Mä oon Paolo Suhonen, muotoilija, suunnittelija. Maito on sama mulle kuin valio, eli tietyllä tavalla kyllä se on niin kuin ne kulkee heti käsi kädessä. Ja se, että jollain tavalla kuitenkin maitotölkki on mun mielestä sellainen ehkä klassikko tuote, jos nyt näin voi sanoa, tai se, että sen tavallaan sellaiseksi niin kuin arkiytimen, enempää arkiytimen niin kuin esineeksi ei voisi niin kuin mikään juttu mennä. Kyllä maito mun mielestä, siinä tulee heti se sellainen raikas, aito, ehkä se luonto, puhtaus, kaikki tällaiset jutut, mitä mä itse niin kuin mielän sitten tosi vahvasti niin kuin suomalaisuuteen. Ja jotenkin väkisinkin maito mun mielestä on aina jotenkin sinivalkoinen ja kylmä, ja siinä on joku sellainen tietynlainen pohjoinen ulottuvuus heti. Kaikki sellaiset, mitkä jollain tavalla viittaa ehkä siihen sellaiseen nostalgiaan ja jopa jollain tavalla niin kuin Suomen romantisointiin, niin tuntuu hirveän niin kuin läheisiltä ja ihaniltakin projekteilta.